Tänään pelataan Temrex Openi. Hyvä. Se on varmaan pörö. Joo. Kyllä, muita pari lisää vielä. Siihen vanhan kunnon soketti. Moro moro! Tervetuloa taas takaisin kanavalle. Ollaan Jopen kanssa jälleen kerran Kempeleessä, Chippigolfissa. Ja tänään pelataan ensimmäinen kilpailu, jonka joku muu taho järjesti. Tänään pelataan Chippigolfin ja Temrexin yhteinen Temrex Openi. Ja 9-reikäinen lyöntipeli on pelimuotona tänään. Ja tasoituksellinen. Ja tähän otetaan, ei oteta Trackman-tasoitusta, vaan ihan original VHS-tasoitus. Ja en tiedä, mitä mieltä Jopea. Mikä on päivän tuloskunta? En tiedä. Makia lähti kyllä tuommoista niinku oikeita kilpailua pelaamaan ja kunnon palakinnut täällä viikon hiihellyn levillä nyt, niin on lonkat ja käjet niin jumissa, että saa nähdä mitä tästä tulee, mutta kyllä mä äijät voit. Tällähän tosiaan palakintana on 300 euron Kutterän Pukin lahjakortti, eli golfvaatteita 300 eurolla tämän voittajalle. Ja tällä hetkellä tulos taisi olla, oliko -7? Kyllä. Eli meikäläisellä taitaa olla 10 slouppi, niin siitä puolet, eli 5 lyöntiä, niin mun pitäisi pelata joku 2 alle tuo 9 reikää, että mä pääsisin tuohon lahjakorttiin kiinni. Aika tiukka se on, mutta lähdetään, tossa on toinen palakinto on scratchin voittajalle, niin lähdetään sitä scratchia pelaan tällä hetkellä. Siellä vissiin on yhden yli paarin taitaa olla tällä hetkellä tuo tulos. Jos et ole viime videota käynyt katsomassa, niin Jumbomaxin gripit asennettiin. Mulla vieläkin on tämä käytössä, mutta todennäköisesti tämä lähtee pois. Ja katsotaan miten lähtee tämän kanssa kulkemaan ensimmäinen niin kunnon kierros. Voi olla, että lyön tänään aika paljon hybridiä, mikä mulla on. Ja putti-asetuksena toimii tuo sama, mikä meilläkin on monesti ollut, eli autoputti Fixed-asetuksella, eli 300 metristä 1 putti, alle 20 metriä 2 puttia, yli 20 metriä niin 3 puttia. Ja meillähän on 2000 tilaajaa arvonta käynnissä, eli heti kun saadaan 2000 tilaajaa täyteen, niin arvotaan Takomon vapaa-valintainen rautasetti jollekin tilaajalle, eli painahan tilausnäppäintä, niin saadaan 2000 tilaajaa pikimmiten täyteen, että päästään arpoon kesäksi tuo rautasetti jollekin. Aika maukas on kyllä palakinta, tekisi itsekin mieli tuommoiset mailat saada, mutta ehkä me joku kikkailu Takomon kanssa kehitellään, että millä mäkin saisin tuommoiset mailat. Ja Trackman-kunkku päättyy sunnuntaina, se ei vielä ole päättynyt, mutta tämän videon lopussa tehdään se arvonta siitä, kuka sen minua jopa valittamaan ylläripalakinnon voittaa. Tämän videon lopussa se arvonta tapahtuu, eli sinä et enää ehdi siihen osallistua valitettavasti. No niin, PR Dance takaa 9, reijät 10-18 ja ei muuta kuin tsemppiä. Me äsken käytiin pikkurundi pelaamassa, jotta tuli teknisiä ongelmia, niin kuvataan nyt ihan alusta asti kokonaan uusi setti. Eikä siinä, tää tsekkää. Se lähti aika iloisesti, suoraan vetteen. 250 metriä kärri. Ajattelin, että tulee vasemmalle kumura, mutta nyt ollaan heti ongelmissa. Vilikastaa Jopenkin kisa-avauslyönti. Onko muuten, jos jätkä voittaa, niin tuleeko nuo palakinnot tänne kanavalle? 3 tuntia. Ne tulee Instagramin kautta. No niin. Jope, Instagramissa Golf Jope, niin siellä Jope, kun ottaa tämän pokaali itselle, niin 3 tuntia siellä. No niin, pitää alkaa itsekin pellaa. Vähän pitkä, ihan hyvä haku kuitenkin. Jatkaa, Jope aloitti birdille ja meikä aloitti tuplapokille. Ei tässä voi muuta kuin ruveta nyt sitten kiristämään. Pari birdia seuraavaksi. Vähän tuon lähipelin kanssa kyllä hakemista, mutta kyllä se tässä.
melkein 20 metriä alempana, niin lähdetään painaa pitkää raivia tuolla. On hyvä. Hyvä. Keskellä paan. Paari. Mitta oli hyvä, mutta lapaa varmaan jäi auki. Lähti vähän tuonne oikein. Lähtipä kummalle. Eikö lähtenyt aika outo? Okay. Ei. Tämä on niin arvopeliä tämä. Tietenkin mä saattoin kyllä vähän juhtata sen, mutta... Ei oo niinku mitään hajua tuosta. Tupla sieltä taisi tulla taas. Aivan siis kauheeta lähipeliä. Seuraava viere ja pörö. Hyvä. Se on varmaan pörö. Kyllä, muita pari lisää vielä, niin toivoa on hieman vielä. Neljän päivän jälkeen Jope on baarissa. Me yritetään sitä kannustaan niin Temmerks Openin voittajaksi. Meikäläinen 3 yli. Lähdetään toivotaan. Joo. Nyt on taas mielenkiintoinen väylä, kun 30 metriä alempana tuo kriini. Kyllä, ollaan ainakin lähellä. Ei se vaan hurastu tuossa pikkuun. Se on varmaan hirveä alamäki tuo kriini taas. No, paari. Paari korttu. Aika hyvin tunsi. Sieltä taas. Kyllä voittomittelet alkaa karkaamaan silmistä. Se oli aika passe. Ja se on se kuva. Siihen vanhaan kun minulla sokeetti. Hyi! Mutta juoksena pirun liukkaat on nuo kriini. Kai se on 300 metrissä. Oh. Siinä jätkät vähän sävelsi. Jope teki tupla ja meikä niin sokeetti pokii. Jopella harmikseen, sillä oli, se alkaa olla jo niin voiton kannassa kiinni. Ja nyt kyllä vaatii jo pari birdiä. Se on paari. Kyllä paari pitää olla tyhmä. Molemmat miehet on 5 yli. Viimeinen väärä lähtee. Paar vitonen tähän loppuun. Mahdollisesti tehdä tulosta. Mutta ei tästä enää niinkö tulosjuhlaa saa aina.
Ei. Okei, siitäkin vielä. 10 senttiä. Ei ollut kyllä tulosihullaa tänään. Lyöminen tuntui välillä ihan hyvältä, mutta tuo lähipeli on kyllä aika hakuisessa välillä. Miten jätkällä? No alaiku oli hyvää ja sitten sinne tuli semmosia niin typeriä pokeja, että lähipelissä jätiin tai 10 senttejä. Tai sitten kävi huono tuuri, että avaus oli just tuon puun takana, niin piti vajaa. Kyllä. Mutta tällä kertaa me varmaan palkintopallille nousta, mutta käykähän osallistuu. Tänne pääsee tosiaan, kun varaa ajan, niin siihen kuuluu tuo osallistumismaksu ja pääsee pelaamaan tämän kisan. Ja tossa aika herkku palkinto, että suosittelin kyllä käydä ainakin kokeilemassa. No niin, moro! Se kisa ei mennyt aivan putkeen meiltä tällä kertaa. 42-41 lyöntiä. Ei voi olla tyytyväinen 9 reijän kilpailun tuossa. Mutta semmoista se golfin pelu on. Se ei aina kule ja varsinkin nyt kun vielä talvikausi on käynnissä, niin kesää kohti käynnistellään vasta koneita. Dieselkone vasta alkaa lämpiämään. Mutta meillä oli tämä Trackman-kunkkuskapaa itellä järjestettynä. Sehän oli oikeinkin onnistunut setti. Justiin katsoin, niin 28 osallistujia yhteensä. Ja mä voin tuon leaderboardin laittaa näkyviin tähän. Ja siellä kolmen kärki. Hesa Golfi otti tällä kertaa voiton 3 alle tuloksella. Petri pelasi 71, eli se taisi olla par tulos tuo. Ja sitten ja kolmas sija, 2 yli parin, niin lähti Tuomakselle. Aika hyvä skapaa saatiin aikaiseksi. Kovia tuloksia on tuolla, mutta myöskin sitä kirjoa. Itekään en pelannut oikein hyvää kierrosta. 14 olin itse, Jope oli 5, se pääsi top 10 sakkiin. Kovaa suoritus Jopeelta. Ja kaikkien osallistujien keskihän luvattiin arpoa jotakin ylläriä. Ei vielä kerrota mitään, mutta mä tein tuo arvonnan tuossa äsken. Laitetaanhan siitä video pyöriin tähän sivulle. Kyllä, Juhalle meni. Juha pelasi itse tulokseen 77 ja oli jaetulla 6. sijalla. Ei mikään huono tulos ja arpapalakinto lähti Juhalle. Meikäläinen laittaa Juhalle Instagramissa viestiä. Muistan kyllä kaverin. Niin osoitetta tulemaan, niin laitetaan yllärin palakinto sinne menemään. Onnittelut vielä kerran voittajalle Hesa Golfi. Mutta kiitos myös kaikille, jotka osallistuivat tähän kilpailuun. Näitä voitaisiin järjestää vielä jossakin välissä uudemman kerrankin. Olisi se makia, kun voitaisiin järjestää joku semmonen skaba, mikä pystyisi käydä pelaamassa kesällä omalla kentällä ja jotenkin sitten vertailla niitä tuloksia. Vielä on vähän mietinnässä, että miten se järjestettäisiin. Ensi kerralla on todennäköisesti jotakin uutta ja siistiä tiedossa. Ehkä, en ole ihan varma vielä, mutta todennäköisesti on. Hei, kiitos kun katsoit video, moro!